No niin, nyt on kova juttu, eli ollaan täällä Viherpäivien näyttelyssä kävelty tänne Loimaan kiven osastolle ja edessä on, tai meidän takana itse asiassa on suomalaista graniittia tai suomalaista kovaa kiveä ja haastateltavana on toimitusjohtaja Mikko Paljakka. Mikko, minkälainen juttu suomalainen kivi on tällä hetkellä? No, suomalainen kivi on kova juttu tällä hetkellä, että tietysti sitä on maailman sivu ollut ja kestävää ja kaunista ja sanotaan näin, että se on koko ajan nostamassa päätä, että kivirakentaminen kasvaa koko ajan. Tilaajatahot on huomannut, että kannattaa laittaa kiveet, tulee kaunista ympäristöä ja se kestää huoltovapaata ja sitten tietysti suomalaisuus yleensäkin tässä on hyvässä nosteessa, että meidän puolella sitten nämä hiilijalanjälkiasiat ja tällaisetkin puoltaa, että ei tarvi maapallon toiselta puolelta sitä tuoda vasta, kun sitä kerran löytyy Suomestakin. Kuinka monta eri kivilaatua tai lajia teillä on täällä mukana ja ylipäätänsä tuotannossa? No siis tuotannossa meillä on kaikki kotimaiset kivilajit, eli sanotaan repertuari on siellä varmaan 3-40 suomalaista luonnonkiveä, jotka näihin käyttöön sopii. Itse me louhitaan 6 paikkaa, jotka on nyt tässä näytillä ja tietysti niistä mieluiten sitten aina näitä töitä tehdään, mutta toki jalostetaan kaikkia suomalaisia kiviä. Miten tällä hetkellä teidän myynnistä niin tämä myynti jakautuu eri käyttötarkoituksiin? No siis Loimaan kivihän tekee oikeastaan kaikkia kivituotteita ja me nyt jaetaan vähän tuoteryhmä kuviolla tätä omaa toimintaa ja vähän pidemmällä janalla voidaan sanoa, että puolet on rakentamiseen liittyvää ja puolet on sitten hautakivituotteita ja niihin liittyviä palveluita. Miten tuo viherrakentamisen osuus, onko se ollut kasvussa viime vuosina? No kyllä on ehdottomasti, että niin kyllä viime vuodet niin sille puolelle on tosi paljon mennyt kiveä ja nyt jos ajatellaan ihan, miesmuisti on niin kauhean lyhkänen, niin jos vertaa ihan viime vuoden alkua ja tämän vuoden alkua, niin nimenomaan sille puolelle on niin kuin hyvin saatu kauppaa ja tarjouksia tehty paljon, että tietysti niin kuin isoimmat määrät menee tällaiseen julkiseen rakentamiseen, mutta paljon on taloyhtiöiden pihoja ja sitten just nimenomaan viherrakentajien kautta kivi liikkuu. Eli siellä tuotesortimentti sitten on käyttötarkoituksen mukaan niin myöskin aika kirjava, eli siellä on kenttäkiveä ja sitten on muurikiveä ja niin edelleen, eli poraskiveä, eli siellä on sitten näitä eri tuotteita vielä aika monta. Joo, kyllä sieltä löytyy tuoterepertuaria ja tietysti meidän juttu onkin niin, että sanotaan pääasiassa kaikki tehdään niin kuin räätälin työnä, että oikeastaan vaikka niin sanotusti piha on täynnä kiveä, mutta mitään ei ole varastossa, että kyllä ne lähtee ihan suunnitelmista liikkeelle, että se tehdään mitä suunnittelija on suunnitellut. Eli varastoon ei tehdä kiviä? Ei tehdä, että ihan niin kuin sanotaan kokonaismäärästä niin on pieni osa mitä tehdään, että luonnonkivipuolen ne varastotuotteet yleensä on ollut noppa, nupu, reunakiviakselia ja sanotaan, että ehkä se nyt tulevaisuudessa nostaa sekin puoli päätään, että yhä enemmän myöskin kotimaisesta raaka-aineesta tehdään reunakiviä, niin tietysti se puoli on standardoitu, niin se mahdollistaisi myöskin sen, että uskaltaisi tehdä sitten sellaisia tuotteita, mitkä sitten saadaan vuoden juoksuun myytyäkin. Mitkä on ne tekijät, millä te pystytte kilpailemaan sitten ulkomaisen tuonnin kanssa? No kyllähän se tietysti on toimitusvarmuus ja laatu ja sitten se joustavuus siinä, että monet asiat tietysti menee niin sanotusti maaliin siinä aika niin kuin kireellä aikataululla, että tiedetään mitä oikeasti pitää tehdä ja sanotaan, että kiventeko alkaa, niin aika pian pitäisi ruveta jo päästä asentaan, niin siinä meillä on tietysti se nopeus valttina. Sitten sä viittasit tuon hiilijalanjälkeen. Minkälaisia tuloksia te olette niistä saanut? No kyllähän me on saatu, tähän mennessä ne on laskettu vielä vähän projektiluonteisesti, että hyviä tuloksiahan ollaan saatu, että kyllähän se niin kuin, kotimainen kivi, toki se kuljetus on niin merkittävä asia, kun kaukaa lähdetään tuomaan, niin siinä ja tietysti niin kuin Suomessa sähkö on kohtuu vihreätä, Ja kaikki toiminta on sillä tavalla, että mennään niin kuin sinne hiilettömämpään suuntaan. Mutta nyt meillä on niin kuin alalla projektina käynnissä, että lasketaan kaikille niin kuin sanotaan tuotekategorioille
tämä hiili tai tulee ympäristöseloste, jossa sitten lasketaan tämä hiilijalanjälki ihan eksaktisti ja siinä on tämmöinen Bionova sitten tekemässä sitä, joka on ihan globaali markkinajohtaja alalla, niin tulee ihan kunnolliset sitten raportit niistä ja pystytään sitten jakamaan niitä eri tahojen käyttöön. Oliko niin, että peräti tänä keväänä tulee jo tuloksia? Kyllä on jo, että laskenta on kovassa käynnissä ja valmistuminen on jo liputettu, että 17.3. on Helsingissä lanseeraustilaisuus, niin silloin on valmista. No niin, silloin tiedetään, että kuinka hyvin pärjätään sille kuuluisalle kiinalaiselle kivelle. Näin se on ja tietysti niin kuin luonnonkiven käyttö kaiken kaikkiaankin on hyvä asia, että ehkä se ei nyt ihan se viimeinen peruste on siinä, mutta on paljon muitakin kilpailevia tuotteita, joihin meidän täytyy niin kuin pitää luonnonkiven lippua korkealla myöskin. No niin, eli tässä tuli uutista myöskin maaliskuulle, eli tiedetään paremmin, miten kotimainen kivi pärjää sitten ulkomaisen tuonnin kanssa. Ja kyllähän meillä tietysti, kun puhutaan viherrakentamisesta, niin meillähän on oma kestävän ympäristörakentamisen toimintamalli, ja siitähän lähdetään, että käytetään paikallisia tuotteita, ja silloinhan se tarkoittaa kotimaista kiveä.